Terveys YouTube, tässä just poistun keikalta tuolta Koivuklubilta ja tässä kokeilen nyt tämmöstä vaihtoehtoista muotoa päästä himaan täältä näin, eli tähän pitäisi tulla Dösän niin kuin joku hetkinen 4-3-2 näyttäisi olevan tuossa aikataulussa ja tällä yhdistelmällä niin kuin tää on sinänsä hassua, että tää vie mut ensin Korsoon ja sit sieltä vasta niin kuin takaisin tonne Vallilaan niin kuin, ja välissä on vaihto samaan autoon vielä siis silleen niin kuin, että auto lähtee niin kuin swinginä sitten takaisin kyllä, mutta täytyy nyt katsoa mitä tässä tapahtuu, kun jotkut kuskit on niin homoja, että ne ei anna oikeesti olla siellä autossa silloin, kun se seisoo se vittu 5 minuuttia. Mut tässä tää menee nyt niin tiukille kyllä tää homma, että mä uskoisin, että tää niinku natsaa ihan ok. Mut joo, mä varmaan jatkan juttelua tossa noin niinku, kun päästään sinne päin. Päästään tohon autoon kyytiin ja tälleen näin tässä tällä hetkellä. Keskityn lämmittelemiseen. Vitutus siinä oli kyllä niinku, meinasin vaahtaa pitkät tovit siitä asiasta, mutta nyt en tulosta täytyy tehdä semmonen DJ-filosofia nauha kanssa. Tää on hyvä, kun tää synnyttää tää videosarja lisää nauhoja, niin samalla tulee vähän ideaa siitä, mitä tehdään, mutta yksi mikä on ehdottomasti tärkeää tässä DJ-hommassa on se, että nää öiseen aikaan, kun tulee himaa, niin on grilli, missä käydään. Se on niinku ihan ehdoton vaatimus DJ-uralle. En tiedä, onko se tärkein, mutta ainakin hirveän lähellä siellä. Joo, katsotaan. Mä rupean tilaa ruokaa.